Juhanin kanssa ollaan löydetty Suvi Teräsniska. Hei, tossa katseltiin päkkärillä, niin sulla oli aika lämmin jälleennäkeminen Michael Monroen kanssa. No joo, Michaelin kanssa nyt nähdään toista kertaa tälle kesälle, mutta tietysti tossa X-Factorin kuvausten aikaan niin tutustuttiin kyllä. Mä istuin kuitenkin Michaelin vieressä valtaosan kuvauksista. Kyllä hän on semmoinen vallottava persona, että kun hänet kerran tapaa, niin ei kyllä unohda ikinä. Ja nimenomaan hyvällä tavalla, Michael on ihana. Niin on, ja tuohon on helppo yhtyä, ettei sitä kyllä ikinä unohda. Hei, tänään sulle toinen keikka jo, oot vetänyt Valkeakosken yhdessä, jo. Mistä löytyy energiaa vielä toiseen keikkaan? No on nämä tuplapäivät aina semmoisia, että tavallaan kun kaksi kertaa pitää ikään kuin kerätä semmoinen keskittyminen, niin kyllä se on yllättävän kuitenkin semmoinen niin kuin kuluttava päivä, mutta kyllä vielä jaksaa. Ja ihanaa, kun tälleen ilta pimenee ja ehkä vähän ilma viilenee. Sen muutaman asteen siitä 30, niin kyllä tässä jaksaa vielä. Se on juurikin näin. Mites tossa, kun säätä jo vähän sivuttiin, niin meillä on ollut aika tulikuumat oltavat tässä viime aikoina Suomen maassa, niin mitä Suvi Teräsniska ottanut vastaan tämmösen helleaallon? Mä uskallan sanoa, että mä vihaan tätä hyvä, säätilaa. Hyvä, koska loistavaa. Koska mä en myöskään valita pakkasista, ja ainakin mun oma henkilökohtainen fiilis on se, että pakkasta vastaan sä voit niin kun tehdä jotain, sä voit pukeutua, sä voit lyödä kerrosta enemmän päälle, mutta mitä sitten, että sä voi ihoa riisua päältä sit siinä kohtaa, kun on liian kuuma. Et kyllä mulla ainakin, niin kun meillä ei ole kotona niin kun minkäännäköistä koneellista ilmanvaihtoa, niin meillä on ollut niin kun sisälläkin todella lämmintä. Niin se on niin kun tosi, se on tosi puuduttavaa, kun koko ajan on joka paikassa kuuma. Et periaatteessa niin kuin paras fiilis on autossa, jossa on ilmastointi. Mä voisin vaan ajella päivät pitkät joka paikkaan, enkä nousta ikinä autosta pois. No mitä, ootko sä ehtinyt mitä muuta kesällä tehdä kuin keikkailla? No en mä kauheasti oo. Jonkin verran tietysti lapsukaisten kanssa kotona. Käytiin sirkuksessa tuossa itse asiassa tällä viikolla, kun se Oulussa pysähtyy tällä hetkellä, niin se oli kyllä ihan hauska kokemus, mutta muutenpa se on sitä semmoista, käydään uimassa ja nautitaan kuitenkin tästä lämpimästä kelistä ja vähän pihahommaa semmoista. No sä päätät nyt tämän meidän DPTL perjantain, niin millaisen Suvi Teräsniskan Turku vastaanottaa hetken päästä? No, mä laulan. Se on se missä mä oon parhaimmillani. Tarjoillaan semmoista hyvää iskelmä popmusaa, miten se nyt sitten kukanenkin haluaa sanoa. Meidän keikalla ei pommit pauku ja raketit räjähtele kyllä, mutta suuria tunteita välitetään ihmisille. Se on tärkeää, keskitytään olennaiseen. Kiitos paljon haastattelusta, Suvi. Kiitoksia.